next one. Ulosottoon terveisiä. Pim-pom, ette te pääsy meistäni helpolla. Täällä me vielä ollaan. Eihän me muistella eisiä. Aletaanko vielä perillisiä, hää? Pim-pom! Kaikki logit jäi putos, kysyi onko poliisi tulos. Ei annettu vittuakaan, annettiin niiden lipua vaan. Tukkimiehet Džingis-khaan, tukkien päällä tanssitaan. Mädät runko tuurataan, mut siis perää tuutataan. Tuutaan kovaa, sen mä lupaan. Puha kurvan jokivartta 200. Yler kullaa, mut siis startaa. No keys, push the start. Timo, töihin katos. Tukkimiehet täällä tänään mentiin vamos. Tänne asti ollaan tultu, logit siitä miskään muutu. On sit kummaa jos ei suutu, asfaltilla perse puudu. Ota käteen vaikka luutu, sun sana on jo kuultu. Mutta en miksikään muutu, aika lähtee nyt on kuuhu. Aika lähtee nyt on kuuhu. Paskaa minä sanon. Mutta ootkos tätistäs olokasta niin varma? No kaikkiko minun rupevaa yhtä aikaa silmää kusemaan? Semmonen se on tapa tässä maailmassa. Sinunko se on tuo harva kuusikko tuolla? On siitä osa mulla. Muut on yli-ikäisiä. Ne joutais myydä pois. Jos nuorella isännällä sattumalta rahan tarvis ole. Ei tässä nyt oo niin pienen rahan puute. No, kyllä minä saatan ostaa tuon metän maapöökin. Ostasithan sinä, mutta minä kun en myö. Onko noin? On kai sulla ei korva. No, palataan asiaan sitten, jos sattuu suurempikin rahan tarve tulemaan.
kohta tunnetaan. Kemijoen Tsingiskaan. Tilaa tultu hakemaan. Alkaa rajat liikkumaan. Kyselijöitä kyllä riittää. Mistä sitä ruohonittaa? Mut en mä voi sille mitään. Haulusuun mutsisi siitä. Timo on siitä sonni. Ykkös on miehen panel bossi on. 12 lehmää laituumella on. Timo Johannes kohta tunnetaan. Kemijoen Tsingiskaan. Tilaa tultu hakemaan. Alkaa rajat liikkumaan. Yks on siis oli tää kiitos, mulla on pinnapalaa joo. En mä siitä ota koppia, takalaitoon mun täytyy se oppii. Kuulos vedä klokkiin, jokainen lokkiin, menee aivan sokkiin. Mitäs tuurasit mun takakonttiin? Timo Johannes kohta tunnetaan. Kemijoen Tsingiskaan. Tilaa tultu hakemaan. Alkaa rajat liikkumaan. Ottelun alkuun taitaa olla aikaa ehkä 20 tuntia, jos sitäkään. Mitä teidän pitää näin lyhyessä ajassa vielä parantaa, koska varmasti jotain täytyy vielä parantaa? No pitää nollata nyt ensimmäisenä, että huomenna uusi ralli ja sit pitää syödä, juoda ja nukkua. Kuulostaa yksinkertaiselta. Kiitos. Kiitos. Sitten jälkeen seisoo lantioiden haarassa. Kädet kohti kattoa. Kallista ylävatsalla varttaa. Laskeudu kyykkyyn, vedä kädet koukkuun. Laskeudu kyykkyyn, vedä kädet koukkuun. Vedin mä koukun käteen, kun näin auringon säteen. Ja mietin, mitä mä täällä teen. Kuinka vedän taas käteen. Palkat lasuu. Laskeudu kyykkyyn, vedä kädet koukkuun. Seuraavaksi harjoitus takara ja rinta. Asetuslatti. Istu jalat yhdessä, kämmenellä vastakkain. Purista yhtä aikaa takara tiukoiksi ja paina kädet vastakkain voimakkaasti. Musiikki valmiina. Nyt. Purista. Tiukaksi. Voimakkaasti. Ylös. Työlle. Jahuu! That said, like, this is probably my best performance, you know? And that it's been like 7-8 years that I feel like I've been handing in really, really committed top of the line performances. And it's important to say it out loud because the discipline and the work ethic of bringing these things, I don't want people to take it for granted. I don't want to take it for granted. This is really some top level shit.
Tonnia on mulla hukassa, kusi on sukassa, järriset jalassa. En käy enää edes kalassa, en vaan sitä välitä, kun haueltaa hakkaan vintipimeäks. Mulle tulee paha olo, miksi mie näin teen? Voi ei, onko tämä varmasti oikein? Sitten vastaan tuli iso lokki, hauen se otti ja You're wearing this outfit my husband bought for this country! And look at you! Look at you! You're a piece of doo-doo and you know it! Niin, mikä sille voi minä oon? Timo Johannes, mut siis kanssa käydään pilates. En oo hirveen hyvä tyyppi, sairas on mieli. Parantakaa mut, mun mieli tekee sieni. Heittäkää apua, jostakin narua. Keskellä metsää ei tarvitse latua, kun saa tarpeekseen katua. Betonin hajua, pakaroita kaluta, kaulapannasta alutaan, kun itteni satutaan niin. You ruined this country! You and all of your people that have robots! Robots! You're robots! Niin, minkä sille voi minä oon? Timo Johannes, mut siis kanssa käydään pilates. En oo hirveen hyvä tyyppi, sairas on mieli. Parantakaa mut, mun mieli tekee sieni. Heittäkää apua, jostakin narua. Keskel metsä ei tarvitse latua, kun saa tarpeekseen katua. Betonin hajua, pakaroita kaluta, kaulapannasta alutaan, kun itteni satutaan niin. Loki lentokone, ote hento pokee, katti olla lentämäs, jos haluut ottaa muusta matsi sokeen. You drank the Kool-Aid, didn't you? Huh? Didn't you? Stupidity! Ma'am, I hope you have a great day again. Oh, you son of a mother! I owe my soul to the company store. Typerä nainen. Wide awake, still part of me. Dark horses to the atmosphere. It's goddamn cold in the universe. The goddamn cold in the universe. Tic tac tac, cold tac, tables turn. Skippity way now, skippity way. Rauhoitus eikä sun nauhoitus alkaa, rajanveto alkaa aina samaan aikaan. Kuutamo paistaa taivaalla kirkkana, järvisen tilassa on etsimäs nirvana. Mitä sille enää maanetaan, kun sedäsi näyttää mahtia. Siksi täällä aina marssitaan, siksi marssiin on hoppu taas. Tiedät kyllä ei tarvitse
Palolla pian loppu happi. Räikät vesi minun kuivaa kurkkuni vässä. Sieltä se vaan lyö alaspäin pitkin minun aatamin omenaan. Tuin sitten kuinka tässä. Johannes on jo pitkällä hangeseli Johannes tytäreks. Aiston Maijan takakonti rikosrekisterin, sen mä hommasin kun meni poltapirtiin. Otin rikollisiin, mun täytyy myöntää, et vedettiin viikkokisiin. Siinä vedettiin pahasti, tosi viikkoon kylkään oo käynyt enää monen viikkoon ja kirkos. Siellä viinivarastossa päin vedin, siellä mitä viinein naamapäin. Papi sen näki, antoi mulle korviin. Sä et tuu täällä enää pitkään lorviin. Kun sama homma toistuu, kohtaloksi koituu. Hämärä lapsi, tuleks liikaa onanoituu. Lieki bensaa, Timo Johannesi, tuu pääse mensaan. Liikaa aivot kyllä veisaa. Tulevaisuuden vittu nyt veisa ja ei saa kosketella sitä Liisaa. Viisami rotalle puhi kyllä viisaa. Ja niin saat apsa kyllä diilaa maksuttaa. Terä vaikku tiuhaan kiilaan, sitä minä viilaan kun mussis hinkkaan. Ja oon Džingis Khan, ja tien oon täällä se kaikki valtias. I'm like a Venn diagram of the best cultural influences of the 21st century and 20th century. Nobody explains that as that only great actor. Thank you very much. Haluisin vastaan kapinoida, haluani niinku apinoilla. Mut siis himoa muhinoida, aivoissa murkut kuhinoivat. Siellä puina käy, ei siellä mitään, Jeesusta näy, ei pelastusta. Mieleni musta, oiski vaan kusta täynnä. Tääl täynnä on laida, tulvan lailla en keinoa kaida. Siksi heitin sut laivast, toivoin et löytäsit taivaan. Mut yhä sua kaipaan, sillä mua siunati mielellä sairaan. Mielellä sairaan, sairaan mielellä, mielelläni. Pitkä lista on rasioita, mut ne on lopulta vaan märkiä asioita. Haluisin itteni vasikoida, nää ei oo hyvikalatarinoita. Noidat loihtinut mielen, vienyt se kissakin kielen. Ja en oo löytänyt sieneen, siinä se ongelma piilee. Etten auki saa sitä avaruutta, universumia. Uni
tarkoittaa yksi. Dualismissa 1-2. Meistä tuli 2, matkustaan nyt yksi tässä taksis. Ja mietin, onko sun mieleen, kun tiedät, kenen me menit nieleen. Et jättänyt oven pieleen, meni kaikki taas pieleen.